tulvaa. Moikka. Tervetuloa Rapsakkaan pakkaseen. Täällä on parisenkymmentä. Ollaan taas luoston puolella ja päivän lajina on... Mikä? Bye! Vuokravehkenä Mondrakerin panserit. Possin moottori. NX Eagle. Roitteet takana. Oho, tässä onkin tälleen Shimano jarru taakse ja SRAMin guide edee. Rokkarin joustokeula ja Maxxiksen Minioni 4,8 tuumaa. Otettiin nää tuolla e-avustuksella, koska ei ehkä huvittanut luomuna tunkata läskipyörää täällä. Ja ensi purasut pyörätien puolella. Ja joo, kyllä, luostolla on kevyen liikenteen väylä. No, noi tupit ei kauheasti eristä alumiini hyytävää kylmyyttä. Sormet jäätyy aika nopska. Ollaan täällä puiston puolella ja ametistikaivoksille menossa tämmöstä polkua pitkin, joka on vähän näille fättäreille tehty. Maxxiksen Minionin kumin kuvio sen verran jyrkkä, että onneksi meillä on noin. Ja palat vähän lasittuneet. Possin moottorissa siten, että mä nyt vedän tourilla. Täällä on tää Eko, joka on luiruun avustus. Sitten on touri, joka on tommonen aika perus. Sitten on tää EMTB, jonka mä laitoin Eevalle. Niin sille ei lopu välitys kesken. Ja sitten on vielä tää turbo, jolla pääsee täysiin. Mut nyt pitää vähän, kun on pakkasta näin paljon, niin pitää vähän seurata No, me tullaan kyllä alamäkeen toiseen suuntaan, että ettei loppu virta kesken. Pitää vaahtaa, ettei jää avustamatta, koska tää on aika painava laitos noin ilman avustusta. Tää laite on nyt mun nähdäkseni nyt vähän niinku omassa elementissään täällä Lapin lumessa. Tästä on rankkaa! Sen verran otin avustuksen pois ja koklasin tuossa ajaa ilman, että on selkeästi ajettu moottorilla aikaisemmin eikä vaihteella, koska on vähän kuluneen tuntuiset noin rattaat ja ketjut, että piti ainakin pörinää. Nyt alkoi tän reissu, tää alamäkiosuus. Ei ihan kauhean hyvin rullaa nää kumit tässä lumella. Mut ihan ok tykitellä. Menomatka on kaatunut vaikka kerran ja pysähdyin monta kertaa. Palumatka on kaatunut. Enkä kauheasti pysähtynytkään. Et kyllä se olisi vaan niinku harjoitus. Nyt kävi sillä lailla tymästi, että päästiin turistikierrokselle. Oltiin itse tuossa. Jotta meidän opas, meidän pitää nyt seurata sitä. Tässä on jotain muutama sana suomeksi, eli tervetuloa ametistikaivokselle. Ollaan Lampivaara huipulla. Tuolla meidän kaivosalueessa täällä on täällä muutama tämmöinen paikka, niin tullaan menemään sisälle. Eli mä kerron teille vähän aikaa, että mitä täällä on, mitä täältä löytyy, mitä täällä on tapahtunut aikaa, miten me toimitaan täällä. Sen jälkeen mennään tänne kaivokselle, kaivetaan teille nämä kommentille, käydään tuolla meidän kohdissa jälkeen ja lähdetään taas pendolinolla tuonne alakertaan. Nyt on kuin jännät paikat. Nyt me mennään kaivaa Dimania ja Smagardea. Eli ollaan mennä heiluttaa hakkuun. Pitäis löytää ametista ja
Ja tossa on sullekin työkalu. Se kuulta löytyy tämmöisiä askeloita, voitte käydä sen enemmän kiviä. Kaivakaa syvä kuoppa, älkää koittiko rikkoa kiviä, kiveen sässä ei ole yhtään mitään. Okay. Sitten ei muuta kuin rock and roll. No niin, Eeva tekee meidät nyt rikkaaksi. Paitsi että jos me kuulemme, jos me löydetään joku iso, niin me ei saada pitää sitä. Eeva ametisti nenä meidät vie. Täältä löytyy. No niin. Kyllä. Tässä on vähän tämmönen tota muinaisa ja vankila fiilis. Kato, onks tossa heti? Pitääks meidän viedä tää jollekin, joka hyväksyy meidän löydä? Mitä sieltä löytyy? Onko meillä toivoa? No noin pari ainakin kivuu. Tällä hetkellä toi on tossa paras, eli tosiaan mitä purppuraisempi se on, mitä lasimaisempi se on, niin sitä parempi ametisti laatu periaatteessa on. Okay. Jos puhutaan jalkavilautusta ametista, on ihan kuin siis semmonen purppurainen lasiin pala. Okay. Esimerkiksi täällä puolella voisi mennä hyvin lähelle sitä, semmonen lasimaisempi, mutta tuo on niinku erittäin hyvä semmonen lähtökohta. Okay. Raskaan, kaivospäivän jälkeen on hyvä välillä. Tuolta kaivannolta kiivetä tänne ulkomaailmaan katsomaan, että mitä täällä on sinä aikana tapahtuu. Saalissa on 3 tällaista varsinaista ametistia pikkasen ja sitten savukvartseja ja sitten tämmönen kollabo. Jaha, kappas, täällähän on edelleen talvi. No. Mä me kohtaan kauppaa ostaa omaa. Wow. Hyvin meni.